Ei ole mitään taustaseurakuntaa tässä. Ja sen takia, kun me ollaan tämmöisiä yksittäisiä ihmisiä, niin me ei tänään voida kerätä kolehtiakaan myöskään. Mutta semmoinen on mahdollista, että jos haluatte jättää vapaaehtoista mehurahaa meille tuohon koriin ja tietenkin saa mehua ja vettä ihan siitä ottaa, miltä teistä tuntuu, niin sitä kautta voidaan sitten kerätä rahaa siihen, että saadaan Johannan matkakulut ja lehtimainokset ja muut kustannettua, mutta siitäkään se on täysi vapaus, miten kukin kokee. Ja oikeastaan voitaisiin ihan rukoilla tähän alkuun. Kiitos rakas taivaallinen Isä, Pyhä Jumala, että saadaan olla Jeesus sun nimessä ja sovintoveressä koolla. Tämä ilta on Jeesus sua varten ja tuo Pyhä Henkes kautta tähän iltaan. Amen. Ja sanas mukaan sä oot siellä koolla, missä 2 tai useampia on sinun nimessä läsnä. Puhuttele meitä, puhu Pyhä Henkes kautta sydämeen niitä asioita, mitä me kukin tänä iltana tarvitaan. Anna oikein semmoinen voima voitelu Johannalle ja että hän saa sanoa just ne asiat, mitä sä Jeesus on tälle illalle ajatellut. Sä tiedät myöskin ihmiset, jotka on vielä matkalla tänne, niin siunataan myöskin heitä, että he saa turvallisesti tulla tänne paikan päälle. Siunaa meitä kaikkea Jeesus pyhässä nimessä ja sovintoveressä. Aamen. Ja ilta menee sillä tavalla, että Antti tuossa vielä muutaman sanan sanoo ja sitten Johanna pääsee. Ja sitten lopussa on tietenkin mahdollista rukoilla. Et mennään tälleen Pyhän Hengen johdatuksessa ja vapaudessa. Siunattua iltaa meille kaikille. No niin, tervetuloa munkin puolesta. Sanon muutama asian tässä, jonka olen kokenut tärkeäksi. Sanon tähän illan alkuun. Ensinnäkin Raamatussa puhutaan, että koetelkaa kaikki. Eli koetelkaa kaikki, mitä minä puhun, mitä te puhutte täällä keskenänne, mitä Marika puhuu ja myös mitä Johanna puhuu. Ja koetellaan oikein niin kuin Raamatun sanalla, koetellaan se sillä pyhällä hengellä, joka meissä asuu. Koetaanko me se sana oikeaksi, mitä täällä nyt puhutaan. Mä luen tästä ensimmäisen kirjeen ensimmäisessä Tessalonikalaiskirjeessä luku 5, jakeet 19-21. Henkeä älkää sammuttako, profetoimista älkää halveksuko, mutta koetelkaa kaikki ja pitäkää se, mikä hyvää on. Ja jatketaan tästä Johanneksen 8. luku, jakeet 17-18. Sanotaanhan teidän laissannekin, että 2 todistajan todistus pätee. Minä todistan itsestäni ja minusta todistaa myös Isä, joka minut on lähettänyt. Eli että Jeesus kehottaa, että aina 2 todistajaa pitää olla jokaiselle asialle. Ja mä oon itse omassa henkilökohtaisessa elämässä tämän kokenut sillä tavalla, että mä koettelen nämä asiat, mä koettelen ne sillä hengellä, mutta mä koettelen myös Raamatulla. Ja silloin kun ne toimii yhteen, henki todistaa tästä asiasta ja Raamattu todistaa tästä asiasta, niin silloin mä oon varma, jotta se asia on sillä tavalla. Jatketaan. Rakkaani, älkää jokaista henkeä uskoko, vaan koetelkaa henget, ovatko ne Jumalasta. Liittyy tähän asiaan. Eli pitää myös sanalla koetella, pelkkä henki ei riitä. Ja sillä kirjain kuolettaa, mutta henki tekee eläväksi. Eli tavallaan me ei voida myöskään sitä pyhää henkeä unohtaa, jos me luetaan pelkkää Raamattua ja otetaan sieltä suoraan asiat ilman, että pyhä henki aukaisee sitä, niin siinä käy niin kuin tässä sanotaan. Eli se niin kuin kuolettaa meitä, se ei tee meitä eläväksi, vaan se kuolettaa. Ja mennään tähän pelastusasiaan. Luetaan Ilmestyskirjan luku 11, jakeet 1-2. Mene mittaamaan Jumalan temppeli ja alttari ja laske ne, jotka siellä rukoilevat. Temppelin ulompaa esipihaa älä kuitenkaan lue mukaan, jätä se mittaamatta. Ja mennään Johanneksen evankeliumin 2. lukuun, jakeet 13-16. Juutalaisten pääsiäisjuhla oli tulossa ja Jeesus lähti Jerusalemiin. Hän näki temppelissä
kauppiaita, eli nyt nimenomaan siellä esipihalla, missä puhuttiin tässä Ilmestyskirjan luvussa 11, jotka myivät härkiä, lampaita ja kyyhkysiä. Siellä istui myös rahanvaihtajia. Jeesus teki nuoranpätkissä ruoskan ja ajoi heidät kaikki temppelissä lampaineen ja härkineen. Hän paiskasi vaihtajien rahat maahan ja kaatoi heidän pöytänsä. Kyyhkysten myyjille hän sanoi, viekää lintunne pois, älkää tehkö isäni talosta markkinapaikkaa. Eli tässä puhutaan, tämä on profetaalista tekstiä. Tämä on tekstiä lopuaikoihin, tämä on esikuvallista tekstiä siitä, että jos me ollaan siellä niitä uskovia, jotka on vain siellä temppeli esipihalla, me ei olla niitä uskovia, jotka on siellä oikeasti siellä kaikkein pyhimmässä, siellä niin kuin Golgatan keskimmäisellä ristillä, annettu elämäämme Jeesukselle, niin siinä käy sillä tavalla, me ollaan sellaisia näennäiskristittyjä, mutta me ei olla niitä sydämen kristittyjä. Meille käy sillä tavalla, niin kuin tässä sanotaan, että meidät ajetaan sieltä temppeli esipihalta pois viimeisellä tuomiolla. Kiitoksia. Ja nyt Johanna todistaa omasta elämästänsä. Shalom. Rauhaa teille kaikille. Ylistys Jeesukselle, Kristukselle, Yeshua HaMashiach. Mä aloitan tämän puheen. Mä itse asiassa luulin alun perin, että mä olen täällä vain yksi monista muista todistajista. Ja tämä tuli sitten yllätyksenä, että olen täällä puhumassa ihan koko tämän tilaisuuden ajan. Ja mä kiitän siitä iankaikkista Jumalaa, Abrahamin, Iisakin Jumalaa El Shaddai'ta ja hänen poikaansa Jeesusta Kristusta. Mä olen tehnyt sillä tavalla, että mä sain itse asiassa amerikkalaisilta evankelistolta jonkun verran apua tähän asiaan, koska tämä on ensimmäinen kerta, kun mä pidän puheen tällä tavalla niin yksin monesta eri aiheesta. Mä oon tähän asti, mä oon ollut monessa talk showssa mukana ja muuten, ja mua on niin juonnettu, mutta se on erilainen tilanne kuin tällainen, että mä puhun ihmisille. Mutta mulle tapahtui siis sillä tavalla, että syksyllä 2015 niin, me elämme tällä hetkellä siis maailman lopun aikoja ja Jumala antoi mulle tällaisen kokemuksen, että mut vietiin helvettiin ja Jeesusta Kristusta huutamalla mä pääsin takaisin sieltä maan päälle. Ja mikä nyt on hyvin tärkeää, mä kiitän tästä todella paljon Antti Mäkelää ja ennen kaikkea ihan kaikista Jumalaa, että mä pääsin tänne puhumaan, koska on paljon nyt semmoisia tahoja ympäri Suomea, jotka olivat kieltäneet mua, että mä en saa sanoa enkä puhua helvetistä, mikä on hyvin vaarallista niin kun sanoa tällä tavalla, antaa kieltoja ihmisille, että he eivät saa puhua tällaisista kokemuksista, koska jos ihminen on uskoon tullut uudesti syntynyt kristitty, niin me tiedämme sen, että ihan samalla tavalla kuin on olemassa taivas, iankaikkinen taivas ja paratiisi, on olemassa myös iankaikkinen helvetti ja kadotus. Ja Raamatussa Jeesus puhui ja varoitti helvetistä useampaan kertaan, useammin kuin taivaasta. Sen takia, että Jeesusta kävi sääliksi ihmisen sielu. Ja mä sain tämän kokemuksen syksyllä 2015 ollessani Miamiissa hotellihuoneessa, ja mä kerroin tästä julkisesti jo aikaisemmin, mutta mun oli vaikea ymmärtää ja käsitellä niitä asioita läpi, mitä mulle tapahtui. Ja sitten syksyllä 2016 niin mä sain kokea tällaisen yliluonnollisen näyn, että keskellä yötä yhtäkkiä kirkas sateenkaari ilmestyi kattoon ja iankaikkinen Jumala alkoi puhumaan mulle. Ja sen ensimmäisen tunnin mä ainoastaan aloin ylistää häntä. Ja ne seuraavat tunnit, niin Jumalan sanoma oli tällainen, että
Johanna Tukiainen, sinun nimesi on kirjoitettu elämän kirjaan, että Jeesus tulee hyvin pian takaisin. Ja Jumalan tahto oli se siinä sateenkaaren ja sen näyn aikana, että hän haluaa, että minä olisin yksi heistä, joka pelastaisi niin monta sielua taivaan kotiin kuin mahdollista. Ja tämä kokemus tästä helvetistä, niin mä aloitan siitä, koska se on hyvin tärkeä asia. Ja mä sain itse asiassa, niin nämä ei liity siihen asiaan. Mä sain Sveitsistä traktaatteja suomenkielisiä vajaa 1000 kappaletta. Niitäkin monet niin sanotut kristityt Suomessa kielsi mua jakamasta. Tämä on hyvin erikoista aikaa, mitä me eletään. Mutta me eletään juuri niitä aikoja, mitä Raamatussa lukee, koska Pyhä Kirja on sana sanalta totta. Ja tämä helvetti, niin mä oon tutkinut hyvin paljon asioita ja mä oon saanut evankelistoilta USAsta tietoa siitä, mulle selitettiin tarkemmin niitä kokemuksia, että mitä mä oikeasti näin. Ja sitten sen näyn jälkeen, sen sateenkaaren jälkeen, se on englanniksi covenant sign, mikä on niin kuin todella suuri ja valtava niin kuin Jumalan merkki. Ja sen kautta mä sain sen valtavan voiman ja sen rohkeuden tähän, että mä voin puhua tästä asiasta ja mä uskallan todistaa tästä. Sitä ennen, sitä sateenkaarinäkyä ennen, niin mä pyörittelin mielessäni, että oliko se näkyvä uni vai jotain ihmeellistä, mutta kyllä mä oikeasti sisimmissä tiesin, että mistä on kysymys. Niin mä kerron nyt ensin sen kokemuksen suurin piirtein. Eli se alkoi sillä tavalla, että noin 10 aikaan aamulla mä olin itse asiassa edellisenä yönä nähnyt tällaisen unen, missä mun edesmennyt sisko käveli mun kanssa metsässä ja sitten metsästä niin kun alkoi lähestymään mustia varjoja mua kohden. Ja Julia sanoi mulle, että varo, he lähestyvät. Ja se uni loppui. Ja noin kello 10 aikaan niin mä makasin hotellihuoneen sängyllä. Ja siihen aikaan oli todella kirkas, kaunis päivän valo ulkona. Yhtäkkiä aurinko pimeni ihan murto-osa sekunniksi. Kaikki meni täysin mustaksi. Sen jälkeen takas niin kun tuli valo. Ja tämä hotellihuoneen television kello, niin se ensin siinä lakkasi numerot. Siis kello pysähtyi ja sen jälkeen niiden numeroiden tilalle tuli kysymysmerkki. Ja se kysymysmerkki alkoi vilkkumaan. Ja sitten mä aloin kokea mun hengessä, että se oli pieni hotellihuone, mutta se alkoi täyttymään demoneista. Ja mä puhuin tästä YouTubeen aikaisemmin sillä tavalla, että mä käytin sanaa visitors, joita voisi sanoa, että ehkä voidaan sanoa myös, että mä koin, että osa heistä oli varmasti niin kuin ulkoavaruuden olioita, olentoja, mutta he eivät ole sitä oikeasti. Eli tämän mä haluan myös teille kertoa, että he ovat Luciferin saatana langenneita enkeleitä. Eli humanoidit ovat demoneja. He eivät ole toisilta planeetoilta tullut joku tämmöinen korkeampi sivilisaatio tai yhteiskunta. Ja mä tiedän, että paholainen, jotkut toiset profetoijat Ruotsista ja USAsta oli saanut tällaisia sanomia, että paholainen oli sanonut suomen kielellä huus, että Johan Tukiainen turpa kiinni. Ja sitten mun puolesta käytiin hirveästi sotaa, että meillähän on niin kuin kaikista ihmisistä, nyt on käynnissä hirveän kova sota sieluista, niin kuin tiedätte. Ja tämä kokemus, minkä mä sain kokea, niin tämä oli Jumalan armoa
koska tämä oli viimeinen mahdollisuus mulle. Jumala antaa ihmiselle 2-3 etsikkoaikaa elämän aikana tulla uskoon. Ja ihmiset on myös naljaillut sillä, sanotaan tämmöisessä keltaisessa lehdistössä, jossa puhutaan, että Johannes Tukiainen on tullut jo vaikka uskoon kuinka monta kertaa. Niin mä tulin alun perin uskoon 14-vuotiaana ja sitten maailma vei mennessään sen 10-15 vuodeksi. Ja sitten kun olin 30-vuotias, kun mä sairastuin Afrikan matkalla malaria falciparumiin ja mulla oli 20% mahdollisuus selvitä siitä hengissä. Mä olin 3 kuukautta sairaalassa. Se oli hirveän demoninen sairaus. Mä näin siinä myös pahoja henkiä. Ja mä muistan sen, että sen jälkeen mä olin mun edesmenen sisaren Julian kanssa todistamassa Maria Talk Showssa 4. Ja me molemmat todistettiin sulla. Mä todistettiin jo silloin, että Jeesus on Herra, Jeesus on kuningas, me uskotaan Jeesuksen Kristukseen. Ja me otettiin vastaan se usko. Ja kiitos Jeesukselle, Kristukselle, ihan kaikiselle Jumalalle. Julia oli uskossa ennen kuin hän menehtyi. Ja mä jäin sitten tänne maailmaan tällaiseksi, en tiedä mitä Jumala haluaa lopun ajan evankelistaa. Koska evankeliumilla on nyt kiire. Evankeliumilla on todella kova kiire, koska Jeesus tulee hyvin pian takaisin. Ja se näky, minkä mä näin siinä hotellihuoneessa, ei ollut vaan, että siellä olisi ollut demoneita, vaan he alkoi puhumaan mulle mun henkeen. Se oli tosi saatanallista. Ja mulle sanottiin sillä tavalla, että ensin mut vietiin, koska Miami South Beachilla on Donald Trumpin tämmöisiä uskomattomia lukaleja, niin mut vietiin, niin kun, mulle näytettiin tavallaan sitä maailmaa. Ja mulle sanottiin, että mä saan niin paljon rahaa kuin mä ikinä vaan haluan. Ja musta tulisi maailman tähti USA, jos mä haluaisin. Ja kaikki rikkaudet, ihan mitä mä vaan haluaisin, mutta mun pitäisi myydä mun sielu saatanalle. Ja siinä vaiheessa mä aloin huutaa, että Jeesuksen Kristuksen nimessä mä kieltäydyn siitä. Ja sen jälkeen mut heitettiin ulkoavaruuteen. Mut heitettiin ulkoavaruuteen ja mä olin ulkoavaruudessa, mä näin maapallon. Ja jos te tiedätte Raamatusta sen kohdan, että sillä meillä ei ole taistelu lihaa ja verta vastaan, vaan henkivaltoja vastaan taivaan avaruuksissa. Ja paholainenhan on tämän maapallon ja maailman omistaja ja täysin antikristuksen hengen vallassa, mutta paholainen on myös ilmavaltojen hallitsija. Ja se kokemus, kun mä olin avaruudessa, nämä demonit, jotka oli ehkä osa heistä, mä en tiedä, en osaa sanoa, ei heillä ollut niinku tätä klassista humanoidin ulkonäköä, jos katsoo nyt niinku, että minkä näköisiä netistä on, mutta he voi ottaa ihmisen ulkonäön. Ja mä näin jotkut heistä, niin he oli jollain tavalla niin oikeasti ihmisen näköisiä, mutta mä tiesin, että eivät ole ihmisiä. Ja avaruudessa niin mä huusin Jeesusta Kristusta koko ajan. Ja sen jälkeen mä näin joku tämmöisen, en mä nähnyt vaan, mä olin tunnelissa, mut vietiin johonkin tällaiseen tunneliin ja se tunneli meni alaspäin ja seuraava muistikuva, mikä mulla on se, että mä seisoin korkean jyrkänteen juurella, joka oli ikään kuin semmoisessa tilassa, jossa ei ollut niin kuin, siellä oli ihan järkyttävä kauhu. Ja se olotila, mikä siellä oli pahempi kuin yksikään kauhuelokuva, mitä mä tähän asti mun elämäni aikana olen nähnyt. Ja sitä kauhua ei pysty sanoin kuvailemaan. Ja mitä tulee tähän aiheeseen helvetti, niin kun puhutaan, mä katson YouTubesta noin ylipäätään niin kommentteja ja muita, että rajan takaisista kokemuksista ja muista. Ja jotkut ihmiset oli kommentoinut ulkomailla, että mistä johtuu,
että monilla ihmisillä on niin erilaisia kokemuksia. Tämähän ei ollut kuoleman jälkeinen kokemus, mutta joka tapauksessa kokemus niin kuin, helvetistä, että minkä takia siitä helvetistä niin erilaisia kokemuksia, niin yksi syy siihen on se, että siellä on erilaisia tasoja. Siellä on syvempiä helvettiä ja sitten on sitä alkutasoa, ja mä olin ihan siinä vasta alkutasolla. Mä voin sanoa, että se oli niin hirveä se alkutaso jo, että sitä voi vaan kuvitella, miten järkyttävää se on sitten siitä eteenpäin. Ja mä seison siinä mustan järkäleen juurella, mun ympärillä oli kadotus, on hyvä sana sille, koska siellä oli järjetön kauhu ja mustaa ja harmaata ja järjetön pelko. Ja mä tunsin sen uskomattoman pahuuden mun ympärillä. Ja sen järkeleen vierestä niin heitetään sieluja koko ajan helvettiin. Ja sit siellä ihan mä en osaa sanoa, koska siis nämä kaikki mittasuhteet ja ajat ja ajan käsite ja kaikki tällaiset näin, niin ne muuttuu. Että on erilaisia kuin niinku tää elämä, tää maailma, mitä me eletään. Mutta mä näin liekit. Mutta ne liekit ei koskettanut mua. Ja mulle ei näytetty ketään ihmisiä helvetissä. Ja mä en mennyt sinne alemmille tasoille. Mua ei viety sinne. Ja mä koen asian näin, että mua ei viety sinne ihan pelkästään sen takia, että Jumala ei halunnut sallia mulle niin voimakasta. Hän on sallinut monille ihmisille nyt lopun aikoina tällaisia kokemuksia, jotka on paljon rajumpia vielä kuin mulla, että ihmisiä on mennyt eri tasoille helvetissä. Hän on ollut siellä kauan aikaa, hän on käynyt taivaassa myös ja niin edespäin. Mutta mä olin siinä kallion kielekkeellä ja mä huusin täyttä kurkkua, että Jeesus Kristus pelasta mut täältä. Ja sen jälkeen mä olin takaisin siinä mun hotellihuoneen sängyssä. Ja mä nousin siitä ja mulla oli, sitä ennen oli koko ajan ollut, mä puristin suomalaisten sotilaiden antamaa pientä raamattua mun kädessä. Ja juoksin sieltä hotellihuoneesta pois hotellin aulaan, portaita alas. Ja siellä tapahtui siellä hotellin aulassa myös jotain hyvin outoa. Että siinä oli aika paljon ihmisiä mun vieressä, jotka käveli mun ohi, mutta he eivät nähneet mua. Siis mä olin heille näkymätön, mä näin heidät, mutta he ei nähneet mua. Mulla on tapahtunut joskus aikaisemmin tämmöinen samanlainen kokemus. Että ihan kuin siinä olisi ollut sellainen lasiseinä, joka erotti. Mutta sitten oli 2 ihmistä siinä hotellin siinä aulassa, jotka näki mut. Ja he hymyili mulle sellaista hymyä, joka ei ollut hyvän tahtoinen hymy. Ja sitten mä kuulin jotenkin, että mulle sanottiin, mun henkeen sanottiin taas, paholainen, joka puhui, että sano, että sulla on paniikkikohtaus. Että sulla on paniikkikohtaus, että mitään muuta ihmeellistä ei ole tapahtunut, että ole hiljaa tästä. Ja mä kaaduin siihen hotellin eteen, siihen ulos ja sitten siihen tuli joku ihminen, joka toi niin kuin mulle sit vettä ja näin edespäin ja mulle kutsuttiin ambulanssiin. Tää oli niin kuin se ihan viimeinen kokemus tästä asiasta, että niin kuin, jotenkin niin kuin, se on aina ollut tiedossa mulla, koska mä olen kristitysperheestä näin, niin mulla on ollut tiedossa se, että kuoleman jälkeen on helvetti ja taivas. Ja mä juttelin pari vuotta sitten yhden kristityn naisen kanssa lentokoneessa, amerikkalaisen naisen kanssa. Hänen mielestään helvetti on vertauskuvallinen paikka, joka on vain paikka, jossa ollaan ilman Jumalaa, mutta se ei ole totta. Ja
Mä oon kirjoittanut tähän näin Raamatun kohtia Uudesta testamentista, jossa helvettiä kuvaavat ilmaukset tulinen järvi, pimeys, pohjaton kuilu. Ja ymmärrys ei riitä siihen, miten kauheaa on olla kadotettu, jos aloitetaan jo näillä sanoilla. Jos sä hyväksyt Raamatusta osaakaan, niin silloin sun pitää hyväksyä myös se, että helvetti on olemassa. Ja sitten on ihmisiä, jotka opettaa esimerkiksi universalismia. Eli jotkut pahat ihmiset joutuu helvettiin tietyksi aikaa, samoin saatana, mutta loppujen lopuksi he kaikki pelastuu sieltä taivaan kotiin. Tällaista opetusta on ympäri maailmaa, tätä on myös Suomessa, ja tämä on hyvin hyväksyttyä. Sitten on humanismi, joka on 1 miljoonia paholaisen valeita, suosikkivale. Eli se, että ihminen omilla hyvillä teoillaan pelastuu taivaan kotiin. Meistä ei yksikään ole niin hyvä ihminen, eikä yksikään meistä ole ansainnut meidän omilla teoilla taivaspaikkaa. Sen takia Jeesus Kristus tuli kuolemaan ristillä meidän puolestamme. Ja mikä on nyt huolestuttavaa, on se, että suurin osa nyt näistä evankelistoista ja todistajista ja näistä kokouksista, mitä on ympäri Suomea, suuret massatapahtumat ja monet puhujat, he eivät enää puhu sanasta synti ja katumus yhtään mitään. Se on todella huolestuttavaa, ja se on yksi hyvin suuri merkki siitä, että me mennään tällä hetkellä juuri sanatarkasti Raamatusta kohtaa Matteus 24. Ja mä kirjoitin tästä, että Paavali kehoitti saarnaamaan sanaa, koska tulisi aika, jolloin ihmiset eivät kärsisi tervettä oppia, vaan omien himojensa mukaan korvasyyhyynsä hallisivat itselleen opettajia ja kääntäisivät korvansa pois totuudesta ja kääntyvät taruihin. Eli ihmiset juoksee elämyksien perässä ja korvasyyhyynsä haluaa kuulla sitä, mikä kuulostaa hyvälle. Ja he kääntyvät totuudesta pois, tästä sanasta, mikä lukee Raamatussa. Ja tämä jatkuu, tämä Paavalin kohta, se on 2. Timoteuksen luku, 4. luku, 2-5 jae. Mutta ole sinä raitis kaikessa, hän pyysi, kärsi vaivaa, tee evankelistan työ, toiminta virkasi täydellisesti. Ja hebrealaiskirjassa sanotaan, ja luku 3 ja 15. Tänä päivänä, jos te kuulette hänen äänensä, älkää paaduttako sydämiänne. Koska nyt Jeesus Kristus puhuu joka ikiselle ihmiselle, mutta monet ihmiset eivät halua kuulla sitä ääntä. Ja he paaduttaa sydämensä. Sitten on paljon seurakuntia ja ihmisiä, jotka ovat penseitä. He eivät ole niin kuin tulisia eikä ole muutakaan. Ja miten Raamatussa on se yksi kohta, niin se on lukee, että minä olen oksentava teidät ulos suustani. Penseät ihmiset. Niin tästä humanismista, että ihminen pelastuu omien hyvien tekojensa kautta taivaaseen, niin sitä ei lue Raamatussa yhtään missään. Raamattu, siis evankeliumi, ihan niin kuin, jos se kärjistetään, eikä sitä tarvitse kärjistää, se ydinsanoma siinä on se, että ihmisen pitää uudesti syntyä ylhäältä. Muuten ihminen ei voi päästä taivaan valtakuntaan. Ja silloin Pyhä Henki, niin kun Pyhä Henki on avannut mulle tämän tekstin, ei ihan täysin kokonaan. Ilmestyskirja esimerkiksi on sellainen, jota mä en ihan täysin osaa. Mä en sille alueelle nyt tällä hetkellä mene. Niin mikä on kaikkein tärkeintä on se, että kun puhutaan nyt siitä, että kun puhuttiin mediassa, että mä
olen tullut monta kertaa uskoon. Mä tulin uskoon 14-vuotiaana, sitten maailma vei mut mennessään. Sitten sen jälkeen mä sain sen Marian ja Jumala kutsui mua uudelleen. Se oli varmaan toinen tämmöinen kutsuntakerta. Ja se kesti vähän aikaa. Mä pysyin uskossa ja mä raitistuin joksikin aikaa, mutta sitten nämä samat vanhat kaikki himmot ja kaikki synnit ja muut tuli taas mun elämään noin 31-32-vuotiaana. Ja aloin viettää sitä samaa syntielämää, missä mä olin ollut joskus aiemmin. Ja sellainen on todella suuri vale myös. Näitä valeita riittää hirveän paljon, mitä tämä sielunvihollinen syytää ihmiselle. Yksi on se, että kerran pelastettu on aina pelastettu. Se ei pidä paikkaansa. Eli jos te olette kuka tahansa, joka tätä videota katsoo, on tullut joskus nuoruudessaan uskoon, niin ajattelee, että mä tulin uskoon joskus, niin mä oon yhden kerran ottanut Jeesuksen vastaan, niin mä oon pelastettu. Se ei pidä paikkaansa. Kerran pelastettu ei ole aina pelastettu. Mä oon yksi hyvä esimerkki siitä, koska mä tulin uskoon 14-vuotiaana ja mä luovuin siitä uskosta ja niin edespäin. Eli nyt on hyvin tärkeää, että me eletään sellaisia aikoja, että siinä hotellihuoneessa, missä mä olin ennen kuin mut vietiin helvettiin, niin mulle annettiin tuon puoleisesta tämä viesti, se tuli mulle hyvin voimakkaana, että nyt on alkanut lopun ajat. Mä olin aivan kaupoissani, koska enhän mä tiennyt mistä on kyse ja missä mennään. Ja nyt on 2 vuotta kulunut aikaa ja mä olen alkanut erittäin hyvin ymmärrän nämä asiat, että mistä on kyse. Eli nyt jos puhutaan sitten siitä, että miten ihminen voi päästä taivaan kotiin ja pelastua, niin se ei ole mitään sellaista korvasyyhyoppia ja jotain sirkusmeininkiä, jossa pyritään vaan saamaan sitä sielullisuutta aikaan ja ihmisille hyvää oloa ja tuuditetaan, paholainen haluaa tuudittaa ihmisen vääränlaiseen pelastusvarmuuteen, kun se totuus on muuta. Jeesus Kristus kuoli ristillä jokaisen teidän syntien puolesta. Me ollaan kaikki syntisiä ja Jumalan kirkkautta vailla. Ja Jeesus Kristus oli Jumalan ainoa poika ja Jumalan varasuunnitelma. Silloin Genesiksestä, jos ajatellaan Aatamista ja Eevasta lähtien, kun ihmisen syntilankemus tapahtui, niin Jumala rakasti niin paljon maailmaa, että Jumala oli varasuunnitelma ihmiselle. Jumala olisi voinut tuhota koko ihmisen silloin aikojen alussa. Mutta Jumalalla oli varasuunnitelmana Jeesus Kristus. Jeesus Kristus, joka lähetettiin ristillä kuolemaan meidän syntien tähden. Mutta me ei pelastuta taivaaseen ainoastaan automaattisesti sillä tavalla, niin kuin nyt massakokouksissa huudetaan, että Jeesus on Herra esimerkiksi, tai että me rakastetaan Jeesusta. Se täytyy olla paljon syvempää. Meidän pitää tunnustaa meidän syntisyys. Meidän täytyy tunnustaa se, että joka ikinen meistä ihmisistä, me ollaan Jumalan kirkkautta vailla, me ollaan syntisiä ihmisiä, joka ikinen meistä. Ja meidän pitää katua meidän syntejä Jeesukselta, Kristukselta ja kääntyä niistä synneistä pois. Niin hän antaa armon pelastua taivaan kotiin. Ja Raamatussa on tämä kohta, että Jeesus on tie, totuus ja elämä. Ei kukaan tule Isän tykölle Jumalan luokse muutoin kuin Jeesuksen kautta. Mikä maailmassa on heikkoa, sen Jumala valitsi saattaakseen häpeää sen, mikä on voimakasta. Mikä maailmassa on vähäpätöistä ja halveksittua, mikä ei ole yhtään mitään, sen Jumala valitsi tehdäkseen tyhjäksi sen, mikä on jotakin. Niin ei yksikään ihminen voi ylpeillä Jumalan edessä. Jumalan vaikutusta on se, mitä te Kristuksessa Jeesuksessa olette. Hänet Jumala on antanut meille viisaudeksi, vanhurskaudeksi, pyhitykseksi ja lunastukseksi. Näin toteutuu kirjoitus, joka ylpeilköön Herrasta.
Amen. Eli Jumala käyttää tällaisia, ottaa sellaisia ihmisiä käyttöön, jotka ei ihmisten silmissä ollut mitään. Ja mua on halveksittu ja pilkattu vuosikausia Suomessa. Ja Jumala nyt niin kuin mun kautta tuo sitten tätä evankeliumia esille, joka on ristin evankeliumia, mikä on Raamatussa, eikä tätä toista evankeliumia, mikä vallitsee monissa eri paikoissa. Koska lopunaistahan sanotaan, että paholainen tulee eksyttämään, jos mahdollista, myös valitutkin. Ja sitten jos ajatellaan niin kun moni uskovia, mitä mulla on tullut vastaan, niitä on ympäri maailmaa. En mä halua sillä tavalla niin suomalaisia tästä nyt pelkästään sillä tavalla, eikä mä syytä ketään. Älkää tuomitko, ettei teitä tuomittaisi, mutta mua nyt tuomitaan aika paljon. Mutta uskovaisten piirissä on paljon sitä lakihenkisyyttä. Ja sitten tästäkin on sitten ihan omat kohdat erikseen. Sillä armosta te olette pelastetut uskon kautta, ette itsenne kautta. Se on Jumalan lahja, ettei kukaan kerskaisi. Ja meillä on jatkuvasti, koska ihmisellä on yksi perisynti, mikä on tosi paha synti, koska se sai Luciferin, joka oli kaunis upea enkeli aikoinaan taivaassa maailman alussa, niin ylpeys oli se, joka sai tämän, Jumala karkotti Luciferin pois taivaasta ja sen jälkeen hänestä tuli saatana, jonka tulevaisuus on ikuinen tulimeri, johon mä puhun tästä helvetistä sen takia mielelläni, koska mä sain tämän kokemuksen Jumalalta, kun vietin sinne, tuotiin takas, vaikka en ollut ihan varsinaisesti missään niissä pahimmissa paikoissa. Niin sanon tosta, niin, se on hyvin tärkeää, se on rakkautta varoittaa ihmisiä kadotuksesta ja siitä, että helvetti on oikeasti olemassa. Se on hyvin tärkeää ja se on hyvin vaarallista, jos sanotaan, että sitä asiasta ei saa puhua. Ei tää ole, mulle sanottu, jotkut otti yhteyttä, että opetat se jotain pelottelun evankeliumia, mitä ihmeen. Mä puhun ihan sitä, mitä Raamatussa lukee. Ja siis Jeesus varoitti helvetistä useamman kerran, kun puhui taivaasta. Ja se tie on kaita ja kapea, joka taivaaseen johtaa. Ja harvat ovat ne, jotka sen löytävät. Mutta meillä on kuitenkin, niin kuin se on ilo sanoma se evankeliumi totta kai, koska Jeesus Kristus kuoli ristillä meidän puolesta ja antoi sen armon, että meillä on mahdollisuus pelastua taivaan kotiin. Mutta se vaatii sen syntien tunnustamisen, katumisen ja kääntymisen. Ja muuten ihminen ei pelastu. Se on kaikkein kauheinta, kaikkein järkyttävintä, hirveimmät sanat, mitä ihminen voi koskaan kuulla. Jumala viimeisellä tuomiolla kuoleman jälkeen, että menkää pois minun tyköäni, minä en tunne teitä. Kun Jumalan luokse tulee paljon ihmisiä, jotka sanovat, että mulla ei sitä Raamatun kohtaa tässä, mutta varmasti tiedätte sen kohdan, että Herra, että mehän teimme sinun istuimme sinun kanssa, teimme paljon tunnustekoja ja ihmeitä sinun nimessäsi ja niin edespäin. Ja Jumala vastaa heille, että minä tunnen teitä, menkää pois minun tyköni, te laittomuuden tekijät. Ja mä voin sanoa, että se kokemus oli sellainen, että ei mennä sellaiselle tasolle, että ehkä me tehdään ihan mitä vaan, että vaan siihen paikkaan mene, koska Raamatussa sanotaan, että ei meidän tarvitse pelätä. Uskovan, uudesti syntynyt uskovan ei tarvitse pelätä helvettiä eikä kadotusta, koska me olemme pelastettuja taivaan kotiin. Mutta ihmiset, te kaikki, jotka katsotte tätä videota, jotka ette ole ottaneet vielä Jeesusta Kristusta vastaan henkilökohtaisena vapahtajana, tunnustanut, että Jeesus on Jumalan poika ja kuoli ristillä
tunnustanut teidän syntisyyttä ja katunut sitä, kääntynyt sitä pois, niin nyt on korkea aika tehdä se, koska aikaa ei ole enää kauan, aika loppuu. Evankeliumilla on todella kova kiire, koska Jeesuksen Kristuksen takaisin tuleminen on hyvin lähellä. Ja sitten mä luen teille tästä, niin mä sain Sveitsistä, niin tää on kansainvälinen kristillinen järjestö, jonka kautta mä lähden Kairoon 28. toukokuuta, sen jälkeen Israeliin ja osallistun Jerusalemissa kansainväliseen konferenssiin. On todella upeata, kiitos siitä iankaikkiselle Jumalalle, joka tekee valtavia ihmeitä. Ja mä oon huomannut se, että Jumalaan niin pitäisi jatkuvasti päivittäin niin luottaa ihan täysin, koska Jumala todellakin vastaa rukouksiin ja kuulee rukoukset. Vaikka ei heti vastaisikaan niin Jumala kuulee kaikki rukoukset. Ja sitten monet semmoiset vastoinkäymiset elämässä, niin kuin mulla oli esimerkiksi se, että Jumala salli mulle se malaria, niin tämmöiset vastoinkäymiset, ne on monesti väärin ymmärrettyjä myötäkäymisiä. Jumala voi sallia tällaisia vastoinkäymisiä sen takia, että niiden kautta Jumala kutsuu puoleensa. Jumala yrittää mahdollisesti ehkä jonkun sairauden kautta saada ihminen uskoon ja pelastukseen taivaan kotiin. Koska tämä elämä, mikä me täällä eletään, on todella lyhyt verrattuna iankaikkisuuteen. Ja tässä on teille todella hyvä kysymys, että missä sinä tulet viettämään iankaikkisuutesi. Ja mä luen tästä Jumalan valtakunnan evankeliumi, jonka mä sain Sveitsistä. Nämä on kohdat, kun tästä puhutaan ympäri maailmaa, kristityt ympäri maailmaa tietää tämän asian, että meillä tämä lopun aika, se on selvä asia. Ja sitten mua on kiinnostunut hirveän paljon nämä ylöstempaus, muut asiat. Mutta mä en mene siihen asiaan nyt, siihen kohtaan tässä. Mä luen tämän kohdan, mikä mulle lähetettiin. Ja mulle lähetettiin näitä eniten suomen kielellä ja jonkun verran ruotsin kielellä. Niin me eletään tällä hetkellä Matteus 24 lukua ja se jatkuu Matteus 25 lukuun. Herra Jeesus Kristus tulee hyvin pian takaisin maan päälle. Tämä on lupaus, jonka hän itse antoi ollessaan vielä maan päällä 2000 vuotta sitten. Miten voimme varmuudella tietää hänen palaavan? Ole hyvä, lue Jeesuksen itsensä antamat ennustukset koskien lopun aikoja. Näiden kirjoitusten huolellinen lukeminen ja niiden vertaileminen tämänhetkisiin maailman tapahtumiin osoittaa, että Herra Jeesus tulee todella takaisin elinaikanamme. Ja mä olen syntynyt vuonna 1978, Israel itsenäistyi vuonna 1948 ja Raamatun mukaan on vertauskuva viikunapuusta ja sen vertauskuvan mukaan siis me olemme viimeinen sukupolvi. Ja kohta 1. Tämä on Matteus evankeliumi 24 edelleen. Temppelin hävitys. Sitten Jeesus lähti ulos temppelistä ja eräs hänen opetuslapsistaan tuli hänen luokseen ja osoitti temppelirakennuksia. Opettaja, katso miten kauniit kivet ja rakennukset. Jeesus vastasi hänelle, sinä näet nämä suuret rakennukset. Totisesti sanon sinulle, päivät tulevat, jolloin kaikki revitään maahan. Tänne ei jää kiveä kiven päälle. Ja tämä tapahtui kirjaimellisesti vuonna 70 jälkeen Kristuksen. Lopun merkkejä. Kun Jeesus sitten istui Öljymäellä temppeliä vastapäätä, tulivat opetuslapset Pietari, Jaakob, Johannes ja Andreas erikseen hänen luokseen ja kysyivät, opettaja, sano meille, milloin se kaikki tapahtuu? Mikä on merkkinä sinun tulostasi ja tämän maailman lopusta? Ja tässä on nyt hyvin mielenkiintoinen kohta. Eksyttäjiä nousee. Jeesus vastasi ja sanoi heille, varokaa, ettei teitä johdeta harhaan, ettei kukaan teitä eksytä. Sillä monet tulevat minun nimessäni, sanoen, minä olen hän, Kristus, ja aika on tullut lähelle ja he eksyttävät monia, mutta älkää lähtekö heidän peräänsä.
sotia ja sanomia sodista. Ja kun kuulette sodista ja levottomuuksista sanomia, älkää hätääntykö. Näin täytyy ensin käydä, mutta loppu ei tule vielä silloin. Tämä on siis, kun tämä on käännetty englannista suomeksi, niin tässä voi olla vähän huonoa suomea. Etnisiä sotia, maanjäristyksiä, nälänhätää ja tauteja. Sitten hän sanoi heille, kansa nousee kansaa vastaan ja valtakunta valtakuntaa vastaan. Ja tulee suuria maanjäristyksiä, nälänhätää ja kulkutauteja. Kauhistuttavia asioita tapahtuu ja taivaalla näkyy suuria ennusmerkkejä. No, niitähän nyt on näkynyt tässä, näin on tapahtunut vaikka mitä. Just nämä kaikki tulivuoret aktivoitunut eri paikoissa, maanjäristyksiä ympäri maailmaa, erilaisia merkkejä maalla ja taivaassa. Mutta kaikki tämä on vasta synnytystuskien alkua. Kristittyjen vainoaminen, mutta jo ennen tätä kaikkea teidän kimppuunne käydään ja teitä vainotaan. Ja teidät vedetään oikeuteen ja teitä piestään synagogissa ja teitä teljetään vankiloihin. Teidät annetaan vaivaan ja teitä tapetaan. Ja he vievät teidät kuningasten ja maaherrojen eteen minun nimeni tähden. Ja näin te saatte tilaisuuden todistaa minusta. Ja kun teitä viedään luovutettaviksi viranomaisille, ottakaa siis sydämellenne, ette te edeltäpäin huolehdi, miten te vastaatte puolestanne, vaan mitä teille sillä hetkellä annetaan, se puhukaa, sillä te ette puhu, vaan Pyhä Henki teissä. Minä annan teille suun ja viisauden, jota vastaan eivät ketkään teidän vastustajanne kykene asettumaan tai väittämään. Sitten tämä jatkuu vielä näistä ajoista, joita elämme tällä hetkellä, joita on tulossa. Petosta perheissä. Ja silloin monet loukkaantuvat ja veli antaa veljensä surmattavaksi ja isä lapsensa, sukulaisensa, ystävänsä. Lapset nousevat vanhempiensa vastaan ja tappavat heidät. Te joudutte kaikkien vihattaviksi minun nimeni tähden, mutta edes hiuskarva teidän päästänne ei mene hukkaan. Kestäväisyydellänne te voitatte omaksenne elämän. Rakkaus kylmenee, ja sen tähden, että laittomuus pääsee valtaan, kylmenee useimpien rakkaus, mutta joka kestää loppuun asti pelastuu. Ja tämän valtakunnan evankeliumi pitää ensin saarnata kaikessa maailmassa todistukseksi kaikille kansoille ja sitten tulee loppu. Hävityksen kauhistus Jerusalemissa. Mutta kun te näette Jerusalemin sotajoukkojen ympäröimänä, silloin tietäkää, että sen hävitys on lähellä. Kun te siis näette hävityksen kauhistuksen, josta on puhuttu profeetta Danielin kautta, seisoo pyhässä paikassa, joka tämän lukee, se tarkatkoon. Silloin ne, jotka Juudeassa ovat, paetkoot vuorille, ja jotka ovat kaupungissa, lähtekööt sieltä pois, ja jotka maalla ovat, älkööt sinne menkö. Sinä päivänä älköön se, joka katolla on ja jolla on tavaransa huoneessa, astuko alas niitä noutamaan. Ja älköön myös se, joka pellolla on, palatko takaisin. Voi raskaana olevia imettiväisiä niinä päivinä, mutta rukoilkaa, että teidän pakonne tapahtuisi talvella eikä sapattina. Ja he kaatuvat miekan terään, heidät viedään vangeiksi kaikkien kansojen sekaan, ja Jerusalem on oleva pakanain tallattavana, kunnes pakanain ajat täyttyvät. Sitten tässä on Raamatusta, tämä on Jeremia, tästä 30. Jeremia 30, luku jakeet 6-7. Sillä niinä päivinä on oleva suuri ahdistus ja hätä, jonka kaltaista ei ole ollut hamasta luomakunnan alusta, jonka Jumala on luonut tähän asti eikä milloinkaan tule. Ja ellei Herra lyhentäisi niitä päiviä, ei mikään liha pelastuisi, mutta valittujen tähden, jotka hän on valinnut, ne päivät lyhennetään. Sillä ne ovat koston päiviä, että kaikki täyttyisi, mikä kirjoitettu on. Ja jatkuu näin. Valekristuksia ja profeettoja. Ja jos silloin, joka sanoo teille, katso täällä on Kristus tai katso tuolla, niin älkää uskoko. Sillä vääriä kristuksia ja vääriä profeettoja nousee ja he tekevät suuria tunnustekoja ja ihmeitä eksyttääkseen, jos mahdollista valitutkin. Mutta olkaa te varuillanne, minä olen ennalta ilmoittanut teille kaiken. Ja jos siis teille sanotaan, katso hän on tuolla autiomaassa, älkää lähtekö sinne. Älkääkä juosko perässä tai katso hän on talossa, älkää uskoko sitä. Sillä niin kuin salama leimahtaa idästä ja valaisee taivaan länteen asti, niin on oleva ihmisen pojan tulemus. Merkkejä taivaissa, välittömästi niiden päivien ahdistuksen jälkeen tulee merkkejä.
Aurinko pimenee eikä kuu anna valoaan. Tähdet putoilevat taivaalta ja taivaiden voimat järkkyvät. Auringossa, kuussa ja tähdissä näkyy merkkejä. Meren aallot pauhaavat jylisteen ja maan päällä ovat kansat ahdistuksen ja epätoivon vallassa. Kaikki lamaantuvat pelosta odottaessaan sitä, mikä on kohtava ihmiskuntaa, sillä taivaiden voimat järkkyvät. Ja silloin ihmisen pojan merkki näkyy taivaalla ja silloin kaikki maan sukukunnat parkuvat. Ja silloin he näkevät ihmisen pojan tulevan pilvissä suurella voimalla ja kirkkaudella. Ja hän lähettää enkelinsä suuren pasunan soidessa ja he kokoavat hänen valittuunsa 4 ilmansuunnalta maan ja taivaan ääriä myöten. Kun nuo tapahtumat alkavat, nostakaa rohkeasti päänne pystyyn, sillä teidän vapautuksenne on lähellä. Ja hän puhui heille vertauskuvan. Katsokaa viikunapuuta ja kaikkia puita. Kun näette sen puhkeavan lehteen, te tiedätte ilman muuta, että kesä on jo lähellä. Samoin te myös, kun näette tämän kaiken tapahtuvan, tietäkää, että Jumalan valtakunta on lähellä, aivan ovella. Mutta sitä päivää hetkeä ei tiedä kukaan, eivät taivaan enkelit, eivät edes poika, vaan Isä yksin. Niin kuin kävi Noan päivinä, niin on käyvä silloinkin, kun ihmisen poika tulee. Vedenpaisumuksen edellä ihmiset söivät ja joivat, menivät naimisiin ja naittivat tyttäriään aina siihen päivään asti, jolloin Noa meni arkkiin. Kukaan ei aavistanut mitään ennen kuin tulva tuli ja vei heidät kaikki mennessään. Samoin käy, kun ihmisen poika tulee. Niin myös samoin kuin kävi Lootin päivinä. He söivät, joivat, ostivat, myivät, istuttivat ja rakensivat, mutta sinä päivänä, jona Loot lähti Sodomasta, taivaasta satoi tulta ja tulikiveä ja se tuhosi heidät kaikki. Samoin käy sinä päivänä, jona ihmisen poika ilmestyy. Muistakaa Lootin vaimo, joka yrittää turvata elämänsä, kadottaa sen, mutta joka sen kadottaa, pelastaa sen omakseen. Minä sanon teille, sinä yönä on 2 miestä yhdellä vuoteella, toinen otetaan ja toinen jätetään. 2 naista on yhdessä jauhamassa, toinen otetaan ja toinen jätetään. 2 miestä on pellolla, toinen otetaan ja toinen jätetään. Ja he vastasivat ja sanoivat hänelle, missä Herra? Niin myös sanoi heille, hän myös sanoi heille, Jeesus sanoi heille, missä on haaska, sinne myös korppikotkat kokoontuvat. Voitte tarkistaa nämä kohdat Matteus 24 kertaa 28 ja Luukkaan evankeliumi 17 kertaa 37. Valvokaa ja rukoilkaa. Kun mies matkustaa vieraille maille ja talosta lähtiessään antaa kullekin palvelijalle oman tehtävän ja vastuun, niin ovenvartijan hän käskee valvoa. Valvokaa siis, sillä te ette tiedä, koska talon herra tulee. Illalla vai keskiyöllä, kukolaulun aikaan vai aamun jo valjetessa. Hän tulee äkkiä arvaamatta. Varokaa siis, ettei hän tapaa teidän nukkumasta. Ymmärrättehän, että jos talon isäntä tietäisi, mihin aikaan yöstä varas tulee, hän valvoisi eikä antaisi murtautua talonsa. Olkaa siis tekin valmiit, sillä ihmisen poika tulee hetkellä, jota ette aavista. Pitäkää varanne, etteivät juopottelu ja päihtymys tai jokapäiväisen elämän huolet turruta teitä, niin että se päivä yllättää teidät äkkiä arvaamatta niin kuin ansa. Valvokaa ja rukoilkaa, sillä ette tiedä milloin se aika tulee. Sitä päivää ei vältä yksikään, joka maan päällä elää. Ja mitä minä sanon teille, sanon kaikille. Pysykää siis alati valveilla, rukoilkaa itsellenne voimaa, jotta selviäisitte kaikesta siitä, mitä on tapahtuva, ja kestäisitte ihmisen pojan edessä. Totisesti minä sanon teille, että tämä sukupolvi ei katoa ennen kuin kaikki tämä tapahtuu. Taivas ja maa katoavat, mutta minun sanani eivät katoa koskaan. Ja tästä on viitteitä Matteuksen, Markuksen ja Luukkaan evankeliumissa. Ja sitten myöhemmin tämän traktaatin kaikille, nämä, jotka täältä Sveitsistä tulivat, niin tämä jatkuu näin, että istuen hänen kunniakkaalla valtaistuimellaan suuri kuningas Herra Jeesus Kristus tulee takaisin hyvin pian suurella voimalla ja kirkkaudella seuranaan hänen pyhät enkelinsä ja pyhät seuraajansa. Pelätkää Jumalaa ja antakaa hänelle kunnia, sillä hänen tuomionsa aika on tullut. Kumartakaa häntä, joka on luonut taivaan, maan ja meren ja vesien lähteet. Ilmestyskirja 14,
Ja 7. jae. Aika ei viivästy enää. Tästä mä saan jatkuvasti muuten mun henkeen niin kuin koko ajan. Jatkuvasti mulle tulee tästä koko ajan lisää niitä sanomia, että aika loppuu, aika ei viivästy enää. Ja jos me puhutaan pelastuksesta, niin tänään on pelastuksen päivä. Älkää odottako sitä, älkää miettikö, että no tässä nyt oli näitä alkumerkkejä, oli nyt tähän noita maanjäristyksiä ja niin kuin näitä tulivuoria purkautuu ja sanomia sodista ja pommia räjähtelee, mutta kyllä tässä nyt on aikaa, koska te ette voi sitä tietää. Me emme kukaan tiedä meidän elämän, niin kuin meidän päivien aikaa, että milloin itse kukin täältä lähtee. Valmistaudu kohtaamaan Herra sinun Jumalasi. Tämä oli nämä traktaatit, mitä mä sain suomen kielellä. Eli uskossa olevat ihmiset tietää hyvin, mistä tässä on kyse. Ja jos puhutaan siitä, että ihmiset, jotka ei ole uskossa, niin ristinsaarnahan on hullutusta heille. Puhe rististä on hulluutta niiden mielestä, jotka joutuvat kadotukseen. Mutta meille, jotka pelastumme, se on Jumalan voima. Onhan kirjoitettu, minä hävitän viisaiden viisauden ja teen tyhjäksi ymmärtäväisten ymmärryksen. Missä ovat viisaat ja oppineet? Missä tämän maailman älyniakat? Eikö Jumala ole tehnyt maailman viisautta hulluudeksi? Jumala on kyllä osoittanut viisautensa, mutta kun maailma ei omassa viisaudessaan oppinut tuntemaan Jumalaa, Jumala katsoi hyväksi julistaa hulluutta ja näin pelastaa ne, jotka uskovat. Juutalaiset vaativat ihmettekoja ja kreikkalaiset etsivät viisautta. Me sen sijaan julistamme ristiinnaulittua Kristusta. Juutalaiset torjuvat sen herjauksena ja muiden mielestä se on hulluutta. Mutta kutsutuille, niin juutalaisille kuin kreikkalaisillekin ristiinnaulittu Kristus on Jumalan voima ja Jumalan viisaus. Jumalan hulluus on ihmisiä viisaampi ja Jumalan heikkous ihmisiä voimakkaampi. Ajatelkaa, veljet, mitä te olitte, kun teidät kutsuttiin. Teissä ei ollut monta ihmisten mielestä viisasta, ei monta vaikutusvaltaista, ei monta jalosukuista. Ja nyt kun puhutaan sitten evankeliumista, niin nämä vanhan ajan, mutta evankelistat, jotka toimi mun nuoruudessa 80-luvulla, Billy Graham ja David Wilkerson niin edespäin, niin he olivat vielä raitishenkisiä, puhdashenkisiä, upeita evankelistoja, mutta nyt me eletään juuri näitä lopun aikoja, niin on ilmestynyt sitten näitä ihan hirveän paljon ympäri Suomea ja Ruotsia, ympäri maapalloa, tai joka paikassa sama tilanne, että nämä eksytykset ovat hyvin voimakkaat. Ja minkä takia monet kristityt menee näiden eksytysten kanssa lankaan ja menee sillä tavalla, että kun saatana tietää miten toimia, että paholainen ripottelee sinne joukkoon aina vähän totuutta mukaan. Ja sitten puhutaan Jeesuksesta ja puhutaan raamatullisin termeinä näin. Ja sitten kun on hurmoshenkisyyttä ja muuta niin kun mukana, niin ihmiset alkaa katsoa, että hei, että tämähän on ihan oikein. Tässä puhutaan Jeesuksesta ja tässä puhutaan rististä. Ja mä sain aikuiskasteen kesällä 2016, ja nyt on kevät 2017, eli vuosi sitten. Ja mä sain sen aikuiskasteen jälkeen, niin mä sain henkien erottamisen armolahjan, se on tärkeä armolahja nyt niin kuin viimeisenä päivinä, niin sielu pelastettiin helvetistä. Ja mä sain uskomattoman suuren armon tähän. Ja tämä on vaikea tehtävä, tällainen evankeliointi, johon Jumala on mut kutsunut, mutta se oli hyvin selkeä se sanoma. Se oli hyvin selkeä, että Jumala haluaa mahdollisimman monen ihmisen pelastuvan taivaan kotiin. Jos puhutaan vielä tästä aiheesta helvetti, niin Jumala ei luonut helvettiä alun perin ihmiselle.
Jumala loi alun perin helvetin saatanalle ja saatanan langenneille enkeleille eli demoneille. Mutta tämän syntiinlankemuksen jälkeen ja sen jälkeen, kun Jumalan varasuunnitelma tässä, että Jeesus Kristus kuoli ristillä ihmisen syntien puolesta, niin jos vielä senkään jälkeen ihminen ei ota vastaan Jeesusta Jumalan poikana eikä kadu syntejä, niin se lukee Raamatussa, että sellainen ihminen ei tule pelastumaan. Tämä on evankeliumia, jota ei monessa paikassa, mitä mä olen katsonut netistä, suomalaisia tämmöisiä erilaisia puhuja ja muita, niin he ei puhu näistä asioista. Tai sitten he puhuu kyllä Jeesuksesta, ja Jeesus rakastaa teitä, Jeesus on ihana ja haluatteko niin kuin rukouspyyntöjä ja etsitä erilaisia ihmeitä ja merkkejä ja niin edespäin. Mutta ei puhuta niin kuin tällaisista näistä kaikkein tärkeimmistä asioista. Ihminen on henki, sielu ja ruumiissa, ja mikä on kaikkein arvokkain asia, mikä ihminen voi omistaa, mikä sinulla on ja minulla, on sielu, ihmisen sielu. Ja saatana on kaikkein kiinnostuneen ihmisen sielusta. Sen takia, koska sielu elää ikuisesti. Ja sielu elää ikuisesti joko taivaassa tai helvetissä. On 2 vaihtoehtoa. Ei ole olemassa mitään muuta. Ja ne paikat on olemassa, vaikka te ette uskoisi niihin. Ne silti on olemassa. Ja iankaikkinen Jumala on olemassa ja Jeesus Kristus on olemassa. Vaikka hän ei uskoisi, niin hän on olemassa. Ja hän tulee kohta pian takas. Ja sitten kun hän tulee takas, taivaat rempeää, kaikki tulee itkemään, huutamaan, koko kansa, koko maailma, kaikki ihmiset kaikista kansoista tulee näkemään ja kokemaan sen, polvistumaan. Ja heidän kielensä tulee tunnustamaan, että Jeesus Kristus on Jumalan poika. He tulee sen tunnustaa. Heidän on pakko tunnustaa se, mutta silloin on liian myöhäistä jo. Sen takia niin kun mä saan koko ajan tätä sanomaa tästä, että tänään on pelastuksen päivä. Koska siinä vaiheessa, kun Jeesus ottaa omansa turvaan taivaan kotiin, niin tässä nyt tulee tästä ylöstempaukseen, että mä olen, tää on aihe erikseen. Mutta tässä Matteus 24, niin siinä puhutaan siitä, että yksi otetaan, toinen jätetään niin edespäin. Mutta mä oon lukenut aika hyvin paljon hengellistä kirjallisuutta, niin monen hengellisen kirjallisuuden mukaan Suomessa puhutaan 7 kärsimyksen vuodesta, joista 3, näen, että 3,5 ensimmäistä ei olisi niin pahoja ja ne loput on niin kuin sitten ihan järkyttäviä. Ja mä oon aina ollut siinä käsityksessä, tai olin aiemmin, että ylöstempaus tapahtuisi joko ennen tätä tuskien aikaa tai sitten puolesvälissä. Ja USAssa, kun mulla on paljon evankelista ystäviä, niin siellä ei puhuta niin kuin 7 vuoden ajanjaksosta, vaan siellä puhutaan tästä kärsimyksen ajasta tällaisella nimityksellä kuin Great Tribulation ja ylöstempaus on Rapture. Niin tämä tuli mulle siis todella isona järkytyksenä myös. Ja tämä on tärkeä tieto, minkä mä koen, että mun pitää sanoa, että Matteus 24, jos sitä alkaa niin kuin tarkemmin lukea ja miettiä, että mitä siinä sanotaan, me uskovaiset emme pääse täältä nyt välttämättä ylöstempauksessa ikään kuin karkuun. Eli siis nämä Left Behind-leffat ja tällaiset, että lentokoneessa ja muualla ihmiset, niin kuin, että vaatteet vaan jää ja ihmiset häviää yhtäkkiä niin kuin kataa ympäri maapalloa, ei tule käymään. Se ylöstempaus ei tapahdu ennen kärsimyksen vuosia eikä myöskään puolesvälissä, vaan näillä näkymin, jos minä olen oikeassa, mä en sano, että mä olen kaikessa oikeassa, testatkaa nämä kaikki asiat ja tutkikaa näitä asioita,
Mutta mitä mä oon tutkinut näitä asioita, niin mä oon päätynyt tähän samaan, mitä mulle sanottiin Sveitsistä ja mitä mulle sanottiin USAsta. Useat evankelistat sanoi, että tämä, kun Jeesus ylöstempaa ihmiset taivaaseen, niin se tapahtuu näiden kärsimysten vuosien lopussa. Mutta nythän esimerkiksi niin 2015 niin ruotsalainen yritys otti käyttöön jo mikrosirut, mikä on aivan järkyttävää, ja osa ihmisistä on jo oikein mielellä alkaa ottaa niitä käteen ja niin edespäin. Niin mä en voida tietää sitä, että missä vaiheessa me tällä hetkellä mennään, sitä 7 vuotta. Sitten nämä raamatukohdat, kun täällä oli sellaisia kohtia, että se, joka pysyy vahvana loppuun asti, niin pelastuu. Ja sitten oli raamatun kohtia, että täällä oli sellainen Matteus 24, jossa lukee, että uskossa olevia ihmisiä, niin he tulevat luopumaan uskostaan. Ja sitten mä sain jotenkin tällaisen niin kuin, mä muistan, oliko se näky vai tämmöinen, niin kuin, minkä mä sain tällaisen joku sanoman tästä asiasta, että monet uskovat ihmiset, kun he joutuu ahdingon alle ja kärsimyksiin lopun aikoina, niin he tulevat mahdollisesti ilmiantamaan niitä ihmisiä, jotka pysyvät vahvana Jeesuksessa Kristuksessa, niin he tulee ilmiantamaan antikristukselle. Aivan uskomattomia, hurjia asioita. Ja mä ajattelin vielä 5 vuotta sitten, että lopun ajat on ehkä 3000 vuoden tai 5000 vuoden päästä. Ja sen helvettikokemuksen yhteydessä mulle todellakin sanottiin, ilmoitettiin se ihan tasan tarkalleen, että mä niin kuin huusin sitä puhelimessa, että maailman loppu on alkanut. Ja sitten nämä kaikki nämä merkit joka paikassa, niin ne on hyvin selviä. Ja ihmisen pitää koko ajan turvautua joka ikinen päivä ja jatkuvasti niin kuin, Pyhän Henkeen, Jumalan johdotukseen, ja joka päivä meidän pitää rukoilla, pyytää Jeesuksen veren suoja meidän ylle ja pukeutua Jumalan sota-asuun, koko Jumalan sota-asu päälle, vastustaaksamme perkeleen juonia, joka vaanii kuin, miten se Raamatussa meni, oliko se jalopeura, muistin oikein. Eli paholainen, joka vaanii kuin jalopeura joka paikassa ja kaikki alla ja odottaa, että kenet saisi seuraavaksi saaliikseen. Ja nyt on näitä monia maailman tähtiä, kun mä ajattelin vaan, tuli mieleen toi, että kun mulle annettiin toi mahdollisuus, että myy sielusi saatanalle ja saat kaiken. Näitähän Hollywoodissa on suuri osa ihmisistä myynyt menestyksen kunniaan, ja Suomessa on näitä ihmisiä myös, jotka on myynyt paholaiselle sielunsa sen takia, että tämän lyhyen elämän aikana olisi todella rikas ja upea. Mutta siitä mä sain myös sellaisen sanoman, mutta mä ohitan vaan lyhyesti tämän aiheen, että kun mä kiinnosti kauheasti se, että saako sitä sielua takas ne henkilöt, jotka sen oli tehnyt, niin he voi vielä tämän elämän aikana hekin katoa. Eli he voi vielä myös tulla Jeesuksen Kristuksen eteen ja vaatia, että mä haluan mun sielun takas vaikka sillä hinnalla, että marttyyrikuolema, ihan mikä tahansa. Siis kaikkein tärkeintä tässä on se, että pelastuu sinne Jeesuksen Kristuksen luokse ja kaikki sen taivaan kotiin. Jeesus nujersi 3 ihmisen vihollista ristillä: synnin, saatanan ja kuoleman. Eli Jeesus Kristus on voittaja, Herrojen Herra ja kuningas. Paholainen luulee olevansa joku voittaja ja paholaisille on annettu tietty aika mellastaa maan päällä. Mutta
paholainen tuntee Raamatun kannesta kanteen ja saatanan tulevaisuus tulee olemaan ikuinen, iankaikkinen kidutus tulisessa tulimeressä. Ja koska Jeesus nujersi nämä 3 ihmisen vihollista, synnin, saatana ja kuoleman, niin sen takia se on äärimmäisen tärkeää, että ihminen nöyränä tulee Jeesuksen kasvojen eteen ja pyytää anteeksi, katuu syntään, tunnustaa syntisyytensä. Se vaatii nöyrtymistä. Se kannattaa ihan ehdottomasti tehdä. Se on sen väärti. Tuli mieleen, kun mä puhuin tässä aiemmin siitä amerikkalainen nainen, joka oli lentokoneessa, jonka mielestä tämä helvetti oli tämmöinen kuvaannollinen paikka. Se ei ole kuvaannollinen paikka myöskään Raamatun mukaan. Et tiedätte tämän kertomuksen köyhästä Lasaruksesta ja hyvin rikkaasta miehestä maan päällä. Ja tämä rikas mies ei suostunut auttaa tätä köyhää Lasarusta ja hän oli paiseissa ja eli kadulla ja niin edespäin. Ja kuoleman jälkeen niin tämä Lasarus pääsi Abrahamin tykö taivaan kotiin ja rikas mies joutui helvettiin. Ja tämä on myös Raamatusta. Luukkaan evankeliumista 16. luku 19-30 jae, vertaus Lasarus-kerjäläisestä. Tämä mies, joka oli joutunut kadotukseen, huusi sieltä, että Isä Abraham, armahda minua ja lähetä Lasarus kastamaan sormensa pääveteen ja jäähdyttämään kieltäni, sillä minulla on kova tuska tässä liekissä. Jae 24. Niin näin rikas mies huusi. Tää on ihan selkeätä tekstiä. Ei tää ole mitään vertauskuvaa. Ja jos me ajatellaan ja tarkastellaan tämän rikkaan miehen fyysisiä ominaisuuksia sen kuoleman jälkeen, hänen silmänsä näkivät, hänen korvansa kuulivat, mielensä muistinsa toimi ja hän muisti elossa olevan veljensä, koska hän pyysi, että mennä varoittamaan mun elossa oleva veljeä tästä paikasta, etteivät joutuisi tänne. Hades on kreikankielinen sana helvetistä ja mainittu Uudessa testamentissa 10 kertaa. Sama merkitys on Vanhalla testamentilla Sheol-sanalla. Että siinä oli muutama esimerkki tästä, mitä Raamattu sanoo tästä asiasta. Ja tästä hörppyvettä. Tänään on ihana, kun aurinko paistaa 16. toukokuuta 2017. Ja mä olin Alaniassa Turkissa pari viikon lomalla ja se oli tosi ihana. Mä en koskaan Turkissa käynyt aikaisemmin ja mä olin siellä myös esiintymässä. Mä esitin nauhatanssia ja tällaista yhdistystanssia ja traktaatteja ja muita. Ja paljon sain turkinkielisiä. Mulla oli koko paketti niitä mukana ja evankeli on siellä turkinkielisille ihmisille. Ja kuulin, että vappuna täällä oli lunta ja jäätä ja tosi kylmä, mutta sitten on aivan ihanaa, täällä aurinko paistaa ja tosi kaunista. Joo, eli nyt sitten ajatellaan näitä kokemuksia, että helvettiin takaisin. Niitä on nyt ollut viime vuosien aikana erittäin paljon ympäri maailmaa, satoja tuhansia. Ja jokaisessa maassa on omat varoittajansa. Ja varmaan mä koko ajan haluan muuten korostaa sitä, että kaikki kunnia Jeesukselle Kristukselle. Mä en halua mitään kunnia itselleni, kaikki kunnia Jeesukselle Kristukselle.
Mutta mä sanon vaan tästä helvettikokemuksesta, että kun monissa maissa on ollut näitä tällaisia henkilöitä, niin Jumala otti mut käyttöönsä tämän asian kanssa ihan selkeästi Suomen maalle varoittaakseen tästä asiasta ja tästä, että mikä on se kaito ja kapea tie, joka johtaa taivaaseen ja miten sinne voi pelastua. Et näitä on näitä henkilöitä, niin on, mä en tiedä teidän, YouTubessa on sellaisia videoita, että niissä on suomen kielen tekstitys. On useita ateisteja esimerkiksi, kuten Howard Storm, ja hänestä löytyy eläinkielen tekstitys. Sitten on Angelica Zambrano, joka on Ecuadorista, ja hän kävi helvetissä aika monella eri tasolla. Niin edespäin. Brian Melvin Coloradosta, joka on mun tietynlainen, tai no mikä tietynlainen, hän on mun tuttava Facebook-tuttavalla kasvatusten tavattu, mutta hänen kanssaan on paljon puhunut. Ja näitä esimerkkejä riittää erittäin paljon. Ja heillä on sitten nämä todistusvideot YouTubessa, joita löytyy kanssa. Mutta Angelica Zambrano puhuu siis mun käsittääkseni espanjan kieltä, hän on Ecuadorista ja sen englanninkielinen tekstitys. Ja mä kerron, koska tää on tietysti kun on mun todistukseni, niin mä kerron sen mitä mä näin. Mutta ei tässä varmaan, tai no, tämä on mennyt nyt nämä viimeiset vuodet, että mä olin hyvin lähellä kuolemaa, en ainoastaan silloin 30-vuotiaana, vaan myös sen jälkeen. Ja monien kristittyjen rukoukset ja ihan kaikkinen Jumala pelasti mut kuolemakielistä. Ja tosiaan Jumalan tahto on se, että sen taivaan kotiin pelastuisi niin moni ihminen kuin mahdollista. Ja tämä on hirveän tärkeää tietää se, että kun yksi ainoa ihminen ottaa Jeesuksen Kristuksen vastaan henkilökohtaisena vapahtajana, pelastajanaan, tunnustaa, että hän on Jumalan poika, katuu syntejään ja kääntyy niistä pois ja pelastuu, niin enkelien kesken taivaassa nousee aivan valtava riemu yhdestä ainoasta sielusta. Niin arvokkaita me joka ikinen olemme Jumalalle. Ja sitten en mainitse mitään nimiä, mutta mä pyydän välttämään kaikkia, koska me eletään sellaisia vaarallisia aikoja, niin massakokouksia ja tämmöiset kuin megachurch-kirkot USAssa, niin on saatanallisia. Ja sitten tämä uusi maailmanjärjestys, josta mä sanon tässä näin, sen verran tulee paremmin tämä levikkiin kuin ainoastaan se, että mä laitan mun Facebook-seinälle, mun menee aika nopeasti ne sivut eteenpäin, niin pastori Esa Kokko puhui siitä aiheesta monta luentoa, puhui erittäin hyvin. Eli Esa Kokko kannattaa katsoa sitten YouTubesta hänen puheensa siitä uudesta maailmanjärjestyksestä. Ja mä muistan 2014, kun mä seisoin parvekkeella Havaijilla ja mä tuijottelin dollariseteliä. Ja kun siinä on aina ollut se teksti In God We Trust, mutta sitten mä katsoin, mitä ihmettä se kolmio tekee siinä se silmä. Ja se on sitten myös tullut mulle erittäin selväksi, että se kaikki on osa paholaisen liittoa. Hollywood on täysin paholaisen vallassa ja uuteen maailmanjärjestykseen liittyy Illuminaatti. Mitä mä ihmettelen tosi paljon, että edelleenkin äärettömän monet ihmiset ei edes tiedä sitä sanaa, tästä väittää, etteivät tiedä mitä se tarkoittaa ja kuka sen kaiken takana on. Takana on saatana. Mutta kuten mä jo sanoin, että Jeesus Kristus on voittaja ja niin tämä oli tärkeä asia sanoa, missä on hirveän suuri voima
suurin voima kaikesta, niin on Jeesuksen veressä. Jotenkin niin kuin se näkyi silloin, kun mä näin ne demonit ja ne liittyi humanoideihin ja jotenkin ja nämä kaikki tällaiset nämä ufot, jotka ei siis, mä sanoin jo aiemmin, että he ovat paholaisen langenneet enkeleitä, niin he tulee liittymään lähitulevaisuuteen, mutta en mä osaa sanoa tietenkään mitään vuosia, että kauan siinä menee, mutta ei tässä kauaa mene, koska uuden maailmanjärjestyksen viimeinen takaraja on vuosi 2028. Nyt on 2017. Ja sen takia niin mä oon ihan kirjoittanut julkisesti tästä asiasta paljon myös, että paholainen piilotteli vuosikymmeniä enemmän tai vähemmän, mutta nyt niin kuin paholainen ei enää sitten piilottele edes, että hän on tullut esiin voimakkaasti tosi monien eri asioiden, muodin, viihteen, musiikin ja edespäin kautta, mutta silti tämä on hirveän surullista, kuinka miljoonat ihmiset on sokeita ja on sokeutettu. Ja paholainen on sokeuttanut ihmiset näkemään ja pyrkii sokeuttamaan. Ja sen takia niin on hirveän tärkeää, että me rukoillaan koko ajan Jeesuksen veren suojaa ja turvaa. Koska jos mä ajattelen niin kuin näitä humanoideja, jotka on demoneja niin edespäin, niin me ei voida omin voimin heitä vastaan taistella. Et kun nyt tulee näitä tieteiselokuvia, jotka on järkyttäviä, paholaisvaikutteisia elokuvia pitkin kevättä ja kesää, Ridley Scottin näitä kaikkia skifi-elokuvia ja näistä avaruusolioista ja niin edespäin, niin kun nehän on paholainen vaikuttanut niissä elokuvissa, niin antaa ymmärtää, että ikään kuin ihmiskunta voisi taistella heitä vastaan. Niin sehän on ihan täysi 100% totaalinen vale, koska ei henkivaltoja vastaan ihminen voi itse taistella tietenkään. Vaan Jeesuksen veren suojaan, sen alle, kun me kätkeydymme, niin sillä tavalla me pysytään turvassa. Ja Jeesus Kristus, Jeshua HaMashiach, on ainoa tie, totuus ja elämä. Ainoa pelastus, ainoa tie taivaaseen. Ei ole olemassa mitään muuta. Kaikki ateismi, humanismi, universalismi, vapaamuurarit, mitä näitä kaikkia löytyy, buddhalaisuus, hindulaisuus, kaikki erilaiset jumalat, nykyinen niin sanottu kristinusko, joka on hyvin pitkälle monissa paikoissa New Age-oppia. Mä ihmettelen sitä hirveän paljon, että minkä takia ihmiset ei ole huomannut näitä asioita. Mä oon puhunut monien ihmisten kanssa niin kuin Facebookin kautta ja muuten, ja mä oon sanonut, että ei tästä tarvitse katsoa kuin vähän aikaa jotain tiettyä puhujaa, ja sit hengestä koki heti, sen heti vaistossa, sen heti tiesi, että ei tämä ole raamatullista. Mä olen kiitollinen rakkaalle iankaikkiselle Jumalalle, ylistän häntä nyt aina ikuisesti. Ja hänen poikansa Jeesusta Kristusta kuoli ristillä meidän kaikkien puolesta. Ja hän antoi arvon pelastua taivaan kotiin, mutta tämän tien kautta, mikä Raamatussa lukee, se on mikään helppo tie kulkea. Ei mikään sokeroitu tie eikä sokeroitu raamattu, eikä mitään sellaisia
sirkusmenenkejä eikä näitä korvasyhyoppeja. Vaan tämä, mitä Raamattu sanoo. Ja mulla on, ja varmasti monille muille uskoville tulee myös paholaisen hyökkäyksiä. Eihän niitä tule välttämättä sille suoraan konkreettisesti, mutta voi tulla niin kuin mieleen erilaisia hyökkäyksiä ja niin edespäin. Niin se on välillä tosi voimakasta ja siinä mä huomaan, että siinä on jatkuvasti niin kuin pitää joka päivä koko ajan jatkuvasti ja yöllä mä väliin herään siihen, että pitää rukoilla sitä Jeesuksen veren turvaa. Ja tosiaan sitä, että pukekaa koko Jumalan sota-asu päällenne. Mutta puhutaan myös siitä, että te kaikki ihmiset, jotka olette tulleet uskoon, niin ei tarvitse pelätä. Ja täydellinen rakkaus karkottaa pelon. Ja Jeesus Kristus on voittaja. Ja kristityt, kun mä ajattelin sitä mä säikähdin hirveän paljon, kun mä kuulin sen, että ei voi olla totta, että me jaksaa tällä tavalla, että uskovien ylöstempaus olisi kaikkien näiden ahdistusten ja kärsimysten. Ja sen että me joudutaan kokemaan se, että antikristus nousee valtaan maapallolla. Mutta kautta aikojen niin kristityt on koko maailman historian ajan saaneet kärsiä ja olla vainottuja enemmän ja vähemmän. Kristittyjä syötettiin leijonille Roomassa ja niin edespäin. Mä muistaaks mä oikein tämän, että he oli jotenkin kuollut sillä tavalla, että he oli hymyilleet, nämä kristityt. Ja nämä roomalaiset oli ollut aivan raivona siitä, että nämä uskovat oli hymyillen kuolleet, koska he tiesivät, että päästään aivan kotiin. Noista hyvistä teoista sen verran, että sen jälkeen kun ihminen on katunut syntejään ja saanut armon pelastua ja kääntyä, niin Jumala antaa siihen voimaa sitten ihmiselle elää niin tietynlaista pyhityselämää ja Jumalan tahdon mukaista elämää. Et me yritetään kulkea sillä tavalla, että ei ole omassa siinä ylpeydessä, voimassa tai omassa mukavoimassa, mitä niin monet kristityt, niin se on, kun ihmisellä on se perisynti ja sen on uskovallakin, niin yksi on ylpeys ja tarve olla oikeassa ja tuolla on hirveästi niitä väittelyitä, että kuka nyt on oikeassa minkäkin opin kanssa ja kuka on väärässä ja kuka on mitä, sitä, tätä niin edespäin. Mutta että jos puhutaan niin kuin ihan tästä puhtaasta evankeliumista, niin se on täällä Raamatussa. Että, mä sanoisin, että joo, kun mä sain tämän aikuiskasteen, upotuskasteen 2016 Joutsassa, Seppo Nissinen kastoi mut viime kesänä, mä sain hirveän voimakkaita paholaisen noita attacks, joo. Tosi kovia hyökkäyksiä, aivan siis uskomattomia. Mutta tietokoneen ruudulle alkoi ilmestyä automaattisesti kuvia kadotuksesta ja helvet vaikka mitä, siis tapahtui ihan uskomattomia kaikki tällaisia asioita. Tämä nyt on sitten sellainen asia, niin mitä mulle sitten muut uskovat antoi tästä sitten hyvän ohjeen, mitä mä en ollut tullut ajatelleeksi, että paholainen oli enemmän kuin raivona siitä, että Johanna Tukiainen ei kuollutkaan. Ja Johanna Tukiainen valitsi Jeesuksen Kristukseen ja lähdin tälle tielle, että pyrin
yritän ja pyrin elämään Jumalan tahdon mukaan ja yritän ja pyrin pelastamaan taivaan kotiin niin monta sielua kuin mahdollista. Niin totta kai silloin niin kun nämä paholaisen hyökkäykset ne oli tosi kovia. Niin auttoi hirveän paljon itse asiassa oli hyvin tärkeä asia tämmöisen kasteen jälkeen, että koti pitää puhdistaa kokonaan, eli kaikki esineet käydä tarkalleen läpi. Ja kaikki niin kuin tämmöiset, ei ainoastaan niin kuin kauhuelokuvat ja pornoelokuvat ja niin edespäin, ulkomailta tuodut jotkut oudot esineet, jos ei tiedä alkuperää niin edespäin. Mutta kun mä kerroin tässä aikaisemmin, että aiemmin vuosikymmeniä niin paholainen on piilotellut monissa asioissa, mutta nyt hän on tullut esiin. Edelleenkään monet ei sitä näe, mutta kuten esimerkiksi nyt on paljastettu näitä kaikkia, että Disney on täysin saatanallista, niin Helena Keiju on oikeasti demoni eikä keiju. Ja siis me heitettiin kaikki tällaisia asioita roskikseen uskovien ihmisten kanssa 1,5 viikkoa jätesäkeessä lens. Mun tämmönen, mitä mä olin vaalinut. Mä Disney Worldissa kävin joskus vuosia sitten ja hankin sellaisen kristallisen prinsessa Ruususen linnan, joka oli joku mun niin kauhean muka aarre, mutta kyllä ne aarteet, että vaikka mä tykkään pukeutua näin kauniisiin mekkoihin ja laittaa itseäni kauniiksi, mutta kyllä niin kuin ne tärkeää, että kootaan ne aarteet, pyritään kokoamaan aarteet iankaikkiseen taivaaseen ja niin kuin kaikki tällaiset niin kuin materiaaliset asiat, niin ei niitä pidä vähätellä, onhan nekin tietysti tärkeitä, mutta että Jumalalla on kaikki hallussa. Se on hirveän lohduttava tieto, että yksikään ainoa hius ei putoa meidän päästä Jumalasta tietämättä. Ja joka ikinen askel, joka ikinen paikka, kaikki minne me kuljetaan, mitä me tehdään, Jumala näkee kaiken. Ja mun äiti Marja Tukian, joka on uskossa, niin hän sanoi mulle hyvin, että rukoile Jumalalta, että Jumala vie Johanna sut sinne, minne Jumala haluaa viedä sinut. Ja täältä mä oon tänään täällä puhumassa, niin Jumala johdatti mut tänne puhumaan. Ja tästä sen tietää nyt varmaan jo jokainen, että Jeesuksen takaisin tulo on siinä kauanena aikaa, mutta monet miljoonat on jo luopuneet uskostaan, tulee luopumaan uskostaan. Ja mikä on hirveän surullista on se, että ihmiset eivät itse tiedä sitä. Ja sitten nämä eksyttäjät ja eksytetyt, heidän kaikkien puolesta pitää rukoilla. Ja pidän tässä vähän taukoa, vettä. Kiitos. Niin, eli mä puhuin näistä lopun ajan eksyttäjistä. Heitä on miljoonittain ympäri maailmaa ja kuten tässä ennen minua niin sanottiinkin jo, että kaikki pitää testata, test all the spirits, testatkaa, koetelkaa siis henget, koetelkaa kaikki henget. Ja ongelma on se monien uskovien kanssa nyt se, että he eivät koettele mitään henkiä. Ja he menevät vaan niin kuin massan mukana. Niin se on hyvin tärkeää. Ja tää esimerkiksi Angelica Zambrano, niin hän oli nähnyt helvetissä pastoreita, jotka opettivat, se on englanniksi prosperity gospel, ja prosperity gospel tarkoittaa menestysteologiaa.
Ja näistä henkilöistä on mainittu Raamatussa myös. He on susia lammasten vaatteissa ja heidän kauttaan, kun he joutuvat kadotukseen, he vievät mukanaan myös miljoonittain ihmisiä. Niin mun tuli mieleen nyt sellainen asia, mutta se olisi Billy Grahamin kirja, mä olin joskus nuoruudessani Helsingin stadionilla kuuntelemassa Billy Grahamin kokousta. Ja mulla on jäänyt mieleen siitä kokouksesta niin tällainen vertauskuva, mitä Graham sanoi, että kuvittele, että sulla olisi sellainen tosi suuri timantti, siis niin suuri ja mahtava, että sellaista ei, tai kaiken kaunein timantti, mitä voisit kuvitella maan päällä. Ja sä seisot laivan kannella ja sä heität sitä timanttia siinä laivan kannella koko ajan ylös ja otat kopin ja leikit sen timantin kanssa. Mutta yhtenä päivänä niin se laiva siirtyy vähän syrjään. Ja se timantti, mitä sä oot heittänyt ylös, niin sä et enää saa koppia siitä, vaan se putoo mereen. Tämä vertauskuva timantista on ihmisen sielusta. Et kuinka monet ihmiset leikkivät omalla sielullaan. Ja mä tavallaan ymmärsin niin näiden asioiden vakavuuden ja toisaalta taas en ymmärtänyt. Ja sitten mulla oli epäselvää aiemmin, jotenkin se Jeesuksen Kristuksen ristinkuolema. Mä en oikein ymmärtänyt, se ei ollut avautunut mulle, että miksi Jeesus kuoli ristillä. Mutta nyt se on avautunut mulle ihan täysin 100%, että miksi lähden Kairoon. Ja mikä siinä on erikoista nyt tässä matkassa, että se ei ole mikään pelkkä Israelin kiertomatka, vaan mä menen Mount Sinai-vuorelle, joka on tämä pyhä vuori, Raamatusta tunnettu vuori, jonne Jeesus meni Johannes Kastajan kanssa, muistan oikein, Mooses ilmestyi sinne. Ja silloin Jumalan ääni kuului taivaasta, joka sanoi, että tässä on minun poikani, johon minä olen mielistynyt. Tai Mount Sinai vuori, ja mä lähden sinne. Ja sitten sen jälkeen Jerusalemissa on suuri konferenssi. Ja Israelin kiertomatka oli viimeksi Israelissa, Tel Avivissa, Kuolleella merellä, Jerusalemissa vuonna 2007. Nyt on 2017 ja sain tällaisen todella hienon, upean mahdollisuuden lähteä sinne uudelleen. Ja mikä mulla on vielä tässä sydämellä, niin mä oon aika paljon, oikeastaan mä haluaisin sanoa kaikki nämä, mitkä on tärkeitä asioita. Mutta että Jumala, iankaikkinen Jumala on rakkaus. Ja Jumala rakastaa ihmistä ja haluaisi, että niin moni ihminen kuin vaan mahdollista niin pelastuisi taivaaseen. Ja sen takia tämä sanoma synnistä ja katumuksesta on äärimmäisen tärkeä. Tärkeintä, mitä voi olla. Ja sitten tosiaan niissä nämä end time signs, näitä on paljon, näitä on Instagramissa, näitä on ympäriinsä tällä tavalla, niin joka paikassa painotetaan sitä, että se Jeesuksen veri on se, jonka alle niin kun pitää suojautua, niin se on ainoa, joka antaa turvan. Näitä pahoja henkivaltoja vastaan taivaan avaruuksista, joita vastaan ei voi sotia millään aseilla.
nämä elokuvat eksyttää ihmisiä uskomattoman paljon. Ja sitten tällainen Raamatun kohta tämä on tärkeä kohta, Matteus 10. luku ja 28. jae. Älkääkä peljätkö niitä, jotka tappavat ruumiin, mutta eivät voi tappaa sielua, vaan ennemmin peljätkää häntä, joka voi sekä sielun että ruumiin hukuttaa helvettiin. Eli siinä oli taas yksi kohta Raamatusta, jos tästä asiasta mainitaan. Niin me kuitenkin niin kuin joka ikinen ihminen täällä niin jossain vaiheessa kuollaan ja synnin palkka on kuolema, kuten Raamattu sanoo. Niin meidän jokaisen täytyy sen takia kuolla, mutta Jeesuksen Kristuksen ristin kuoleman kautta meillä on mahdollisuus iankaikkiseen elämään. Ja toivon, että teidän pitää rukoilla Jeesusta Kristusta, lähestyä häntä ja rukouksen kautta. Niin kuin Raamatussa sanotaan, että kolkuttakaa, niin teille avataan. Etsikää, niin te löydätte. Nämä on sellaisia asioita, että nämä monet asiat, niin kuin nämä tällaiset traktaatit, missä nämä Matteus 24 kohdat ja muut, niin eräs helsinkiläistyttö niin luki niitä hirveästi ja hän koko ajan kirjoitti mulle ja ilmoitti, että hän ei ymmärrä, että hän ei ymmärrä, mistä tässä on kyse. Niin tässä sanottiin jo aiemmin, niin kun puhuttiin tästä, että ei sitä ymmärräkään. Siis ei Raamattua voi lukea niin kuin jotain tieteiskirjaa. Eikä Raamattu on yliluonnollinen pyhä kirja, joka se avautuu ihan eri tavalla sen jälkeen, kun ihminen on tullut uskoon. Ja pyhä henki avaa sen sanoman. Ja se helvettikokemus, sen mä nyt suurin piirtein jo kerroin, se on tärkeä. Ja mä kävin, silloin kun mä olin sairaalassa 8 vuotta sitten, niin mä kävin taivaassa nopeasti. Se oli nopea taivaskokemus. Ja silloin niin, mä näin kultaiset portit ja mä näin suuria leijonia, sellaisia urospuolisia leijonia, jotka vartioi niitä portteja. Ja mä olin mun edesmenen sisaren Julian kanssa sellaisten valtavien kukkien, jotenkin mä en enää osaa kuvailla sitä, niiden keskellä tai joukossa ja ne kimalteli ja siis se oli aivan valtava, siellä oli valtava rauha, valtava onni ja aivan mahtavaa. Ja mä palasin niin kuin sitten takaisin mun sairaalasänkyyn, että mä kävin myös taivaassa 8 vuotta sitten. Se oli lyhyt kokemus. Ja mun isä, Markku Tukiainen, voi varmaan tämän, kyllä mä saan tämän kertoa, että tässä ole mitään. Mä tiedän, että hän haluaisi tämän itse sanoa, mutta hänellä on motorisia vaikeuksia, hän ei pysty enää kunnolla puhumaan. Mutta mun isä hän todisti erittäin hyvin 2015 kesällä. Mun vanhemmat asunut Tukholmassa 17 vuotta. Ruotsissa hän todisti videolla. Ja mun isä sai aivoverenvuodon suunnilleen 1,5 vuotta sitten. Markku Tukiainen ja hän kävi taivaassa ja mun isä oli tavannut Jeesuksen ja mun isä oli tavannut myös Julia Tukiaisen ja mun siskon taivaassa. Ja meidän perhe sai siitä aivan äärettömän ihanan lohdutuksen. Ja nyt kun mä oon mun isä käynyt tapaamassa ja en itse asiassa just nyt vaan joskus aikaisemmin, kun mulla oli vielä jonkun verran alkoholiongelmaa ja niin edespäin, niin mä muistan, kun mä olin hirveässä hädässä ja mä sanoin mun isälle, että tää on ihan hirveetä, että nää tulee täältä rajojen yli, nyt nää kaikki nää, anteeksi mä sanon niin sanotut pakolaiset, mutta mun isä sanoi, että älä pelkää, että Jeesus on voittanut kaiken. Niin ei tarvitse pelätä mitään.
Jeesus Kristus elää, on kuningas, istuu Jumalan oikealla puolella tällä hetkellä. Taivaassa on tulevat tuomitsemaan elävät ja kuolleet. Ja mä en ole teitä suurimpaa osaa täällä koskaan aiemmin tavannut, mutta mä saan koko ajan sen sanoman mun sydämelle, että tänään on pelastuksen päivä. Älkää jättäkö sitä. Ja ajatelko, että joskus myöhemmin, kun ei voi tietää, eletään sellaisia aikoja ja muutenkaan elämästä voi tietää, mitä huomenna tapahtuu ja mitä huominen tuo tullessaan. Ja näistä traktaatteja tässä siitä mikrosirusta sen verran, että mä uskon, että se on pedon merkki, mutta on mahdollisuus, että se ei ole kuitenkaan se ilmestyskirjan ilmoittama pedon merkki, mutta tämä on myös mun sydämellä, että vaikka se ei olisi, niin älkää missään nimessä ottako sitä. Ei mistään hinnasta, älkää ottako sitä. Se itse asiassa se amerikkalainen lääkäri, se kehittäjä, joka oli alun perin kehittänyt se mikrosirun, niin hän jälkikäteen oli sanonut, että älkää ottako sitä. Mutta sitähän ei tietenkään tullut mediaan. Ja sitten siitä, tämä toinen asia, tämä ei ole mikrosirusta, vaan tämä oli ylöstempauksesta, niin toi Left Behind, ei Left Behind-leffa, vaan se oli toinen elokuva. Left Behindissa oli Nicolas Cage pääosassa. Se on toinen, jossa on Kirk Cameron pääosassa. Hän on Kaliforniassa asuva evankelista. Hän on ihan puhdasoppinen, oikea, hyvä evankelista. Mutta hän oli mukana tässä elokuvassa, joka opettaa tätä salaista ylöstempausta, joka on väärä oppi. Ja Kirk Cameron oli sanonut sen leffan teon jälkeen, kun se oli valmistunut, niin hän oli ilmoittanut, että se oppi oli väärää, mutta se ei tullut myöskään julkisuuteen. Mä vaan olen paljon saanut näitä tietoja. Mulla on hirveä nälkä evankeliumille ja mä oon tehnyt paljon tutkimustyötä. Tämä on hirveän tärkeää ihmiselle, että meidän pitää tutkia ja käsitellä ja käydä läpi. Ja nämä tarvitsee sellaista oikeasti työtä ja älyä ja kaikkea, että ei voi ihminen vaan maata ja lukea Raamattua pari jaetta päivässä ja kuvitella, että okei, nyt kaikki on hyvin ja niin edespäin. Että nyt mä oon tässä käynyt aika monta näitä paholaisen valeita jo läpi. Hyvät teot ei pelasta. Sitten on tämä oppi, mitä monet ajattelee, että kun sunnuntaisin käydään kirkossa, niin sit kaikki on ihan hyvin ja jees ja niin edespäin. Vaan tämä evankeliumi, mitä mä olen tässä nyt puhunut ja mä oon todistanut, niin se lukee Raamatussa ihan täysin tarkalleen. Mä en mene siihen asiaan sen enempää. Hymylehti esimerkiksi teki helmikuussa 2017 musta haastattelun, jossa oli keskiaukeamalla otsikko Kävin helvetissä, mikä oli hyvä, erittäin hienoa, että he laittoi sen sinne ja kirjoitti suurin piirtein sen tekstin, niin kuin mä olin sanonut, mutta se oli laittanut kanteet eroon kirkosta. Ihmiset tarttu siihen tekstiin, kun se just siinä pointti. Ja sitten monet ihmiset on niin kauhean kiinnostuneita tietää, että mihin sinä kuulut ja mihin seurakuntaan ja mihin lahkoon ja mihin sinne ja tänne ja muualle. Niin siis Evolut-kirkon kuuluu tällä hetkellä. Mutta se on se sydämen usko, joka ratkaisee siis. Eli Jumala näkee meidän sydämeen. Jumala näkee meidän sydämeen ja Jumala näkee ihmisen eri tavalla kuin me ihmiset näemme toisemme. Tämä on tosi mahtavaa. Mä löysin mun vanhan päiväkirjan joku muutamia kuukausia sitten, jonka mä olen kirjoittanut 15-vuotiaana.
siinä oli ilmestyskirjasta kohtia, missä luki, että hän on pyyhkivä kaikki kyyneleet teidän silmistänne, mitään surua ei ole enää olevaa eikä mitään murheita, sillä kaikki entinen on mennyt. Mä olen kirjoittanut sen 15 vuotta mun päiväkirjaan ja mä silloin niin kun olin niin kun haaveillut, että mä voisin joskus evankelioida. Ja Jumalan tiet on todella mahtavat. Eli kaikki tällaiset vastoinkäymiset ja monet kärsimykset ja muut, niin iankaikkinen Jumala pystyy kääntämään näitä asioita siunaukseksi. Joo, eli eiköhän se tässä ollut. Nyt tämä mitä. Tästä uudesti syntymisestä sen verran, että siitä kanssa on kohta Raamatussa. Ja Jeesus itse sanoi siitä. Jeesus sanoi, taisi olla fariseus, Nikodemus. Joo, Nikodemus muuten. Hyvä. Tämä on erittäin hyvä muuten opetella Raamatukohtia ulkoa. Niin Nikodemus kysyi siitä, mitä se tarkoittaa. Ja Jeesus vastasi, että sinä olet lainoppinut, etkä tätä tiedä. Niin sieltä ei synny uudesti vedestä eikä hengestä. Voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Ja uudesti syntyminen on ihan täysin eri asia kuin jälleen syntyminen. On kaksi täysin eri asiaa. Älkää sekoitako niitä keskenään. Eli siinäkin taas väärä oppi. Eli jälleen syntyminen niin edespäin. Ja sitten mä oon huomannut, että monet julkisuuden henkilöt, suomalaiset, on ottaneet hyvin surullista niin yhteyttä medioihin ja selvännäkijöihin ja niin edespäin. Raamatussa tosi vakava kielto siihen, että ei missään nimessä sitä saa tehdä. Ja nämä niin sanotut, nämä edesmenneet sukulaiset, mitä ihmiset luulee, että he saavat heihin yhteyttä, niin hehän ovat siis oikeasti, he ovat myös saatana langenneita enkeleitä eli demoneja, jotka teeskentelevät olevansa kuolleita lähiomaisia. Kiitoksia. Kiitos oikein paljon Antti Mäkelälle ja teille viehättävälle vaimolle ja siunausta teille kaikille ja kiitos oikein paljon, että sain tulla tänne puhumaan. Tämä on meille tosi suuri etuoikeus saada sinut tänään ja kaikkea mitä sä oot tänään opettanut, niin kaikkeen on sisimmässä puhutaan aamen ja halleluja. Kiitos, että sä näin rohkeasti julistat totuutta. Jotenkin et jätä mitään sanomatta, se mitä sä oot nähnyt ja kokenut, mitä Jumala on sulle opettanut ja Pyhä Henki sulle puhuu joka päivä ja niin Raamatun sanaa niin turvautuen. Ja jotenkin, jos me voitaisiin tässä hetkessä tänä seurakuntana niin siunata Johannaa tässä hänen tehtävässään. Kiitos rakas taivaallinen Isä, että sä oot kutsunut Johannan sinua, niin saadaan heitä tässäkin hetkessä siunata. Siunata ja rukoilla, että heidän korvat voi kuulee sun sanaa, silmät nähdä. Jeesus, että ennen kaikkea heidän sydän saisi avautua sinulle, että he vois pelastua. Kiitos, että kaikista tärkein aarre on se meidän sielun pelastus ja taivasteen valtakunta. Halleluja, ylistys, kunnia ja kiitos sinulle, Jeesus Kristus, joka olet voittanut saatanan perkeleen ja kuolevan vallan, joka on Herrojen Herra ja kuningasten kuningas, iankaikkinen Jumala. Aamen. Kiitos teille kaikille, jotka olette tänään tänne tulleet. Jos joku haluaa vielä pyytää jotain rukousta tai muuta tai tulla Johannaa tervehtiin tai muuta, niin olkaa ihan vapaita. Kiitos teille kaikille ja olkaa tosi siunattuja ja katsotaan, miten Jumala meitä kutakin johdattaa meidän elämässä. Olkaa rohkealla mielellä. Jeesus on Herra. Aamen.